Huomenna... Mikä, mikä se on se? Onko se 059? Joo, mä en tiedä, onko ihmiset elänyt silloin, kun 059 soitettiin ja sanottiin, että me ollaan Adolf Hitlereita. Nykyään sitä ei ole olemassa, niin tota, mä suosittelen, että soitatte 097600660 aikuisten lelukauppa. Puhutte siellä isin kanssa ja sit ostatte niin paljon paittoa, että Ville! Seuraavana vuonnakin, tai tänä vuonna itse asiassa pukinkotti on valmiiksi täytetty pehmeillä paketeilla.